Tero hoitaa. Osana tämänvuotista koulun varojen keruuta pyydämme teitä kaikkia osallistumaan lahjapaperin myymiseen. Pakko kyllä sanoa, että ei yhtään kiinnosta myydä lahjapaperia. Ja se, joka myy paperia eniten, saa palkinnoksi 4 lippua Kuolan jääshowhun. Kiinnostaa kovasti myydä lahjapaperia. Kuola! Mähän rakastan Kuolaa. Ja vielä jääshow! Me saadaan ne liput! Koska voittaja saa 4 lippua, me voidaan myydä kaikki yhdessä. Vaikkapa Teron tiiminä. Tai Eskon tiiminä. No me voidaan vaihtaa se sitten myöhemmin. Sitten kun me voitetaan, myydään 4 lippu ja ostetaan Kuolan fanikamaa. Sitten vain töihin. Ovelta ovelta ovelle. Hyvin keksitty. Ai mikä? No se, että tehdään yhdessä. Vinkura hei, tervetuloa Matin tiimiin. Mun nimi on Vinkeri. Tosin olisi kivempi, jos käyttäisit mun etunimeä. Se on Ilkka. Sukini Vinkura. Meillä on paljon töitä, jos aiotaan saada ne Kuolan liput. No niin, hei. Jotta me saadaan myytyä paperia mahdollisimman paljon, meidän täytyy kiertää ovelta ovelta ovelle. Miksi sä sanot sen kolmesti? Koska se on niin tärkeää. Ovelta ovelta ovelle on yhtä kuin... Kuola, kuola, kuola! Täsmälleen. No niin, mistä aloitetaan? Me aloitetaan helpolla asiakkaalla. 100-prosenttinen, ei epäilystäkään varma nakki. Rakas äiti. Oi, ostaisin mielelläni, mutta ostin jo kasan tuolta mukavalta tytöltä. Mitä? Pidä vaihtorahat. Hurmaava tyttö. Hei Tero, eikö ole tosi kivaa kerätä rahaa koululle? Kuka kehtaa myydä toisten vanhemmille? Sen vanhemmat on varmaan susia. Ei hätää. Me käydään ovelta ovelta ovelle. Me käydään ihan kaikkien luona. No niin, rauhoitu. Tämä ongelma on ratkaistavissa. Jessi luulee voittamassa mut mun omilla huudeilla, vai? Jessi ei takulla tiedä nopeaa oikotietä. Sä tunkeuduit nyt mun kaupunkiin! Miten niin nostit jo Jessiltä? Mä tulin ensin. Jessi soitti etukäteen. Puhelin tilaus. Eiks tunnu hyvältä tehdä jotain hyvää? Tästä näkee, kuka johtaa. Oho, Jessi pesee kaikki. Ei tää peli ole vielä pelattu. No kyllä se saattaa ollakin. Hassua, että yksi ihminen voittaa tollasia joukkueita. Se pitäisi palkita. Se palkitaankin. Voitaan! Me ei olla edes aloitettu vielä. Myyntivinkki numero 1. Vaikuta tunteisiin. Maija voi olla aika kova, mutta sisimmässään Maija on pehmeä kuin muffini. Mitä asiaa? Me kerätään koululle rahaa myymällä lahjapaperia. Koulu on niin köyhä, että sammakon ruumiinavaus piti tehdä tuhkatulla sammakolla. Ja minä kun halusin isona lääkäriksi. Toivotaan, että pysyn terveenä. Voi teitä. Haen rahapussin. Täydellistä. Toinen myyntivinkki. Syötti ja vaihto. Onko piirros? Uunituoreena. Oh, herkullista. Ostatko vähän? No totta kai. Hienoa. Oh, olen onnellinen. Ihana tuoksu. Anna niitä 5. Aivan ihanaa. Missä piirakka? Piirakka? Mikä piirakka? Puhuiko joku muka piirakasta? Ei piirakkaa. No ota se sitten. Myyntivinkki numero 3. Viihdytä asiakkaita. Anna mennä. Paperia osta. Se tulee painosta. Tätä ihanaa papua ostaa. No, haluatko ostaa vähän lahjapaperia? Jos lupaat, että noi lopettaa laulamisen. Sopii. Myyntivinkki 4. Jalka oven väliin. Pistät ovea kiinni, vaikkei edes sanottu mitään. En halua mitään. No, miksi sitten avasit oven? Uteliaisuuttani. Kerätään koululle rahaa myymällä lahjapaperia. Hyvä on. Paljonko pitää ostaa, että otat jalan pois oven välistä? 5 rullaa. Otan 2. Hyvä.
Nyt tuli ongelma. Ei rullaa tänne. Jipii, minä voitin. En malta oottaa sitä kuoliokonserttia. Se on kuola. Ja se on jääshow. Ihan sama. Ei väliä. Ei väliä. Tämä on niiden ihka ensimmäinen jääshow. Nyt mä tirvaan. Miksi sä haluat ne liput? Sä et edes tykkää kuoliosta. Tai siis kuolasta. Ehkä haluan voittaa ne siksi, että voin repii ne teidän edessä kappaleiksi. Eikö se ole outoa? Älä satuta mua. Sä et oo voittanut lippuja vielä. Etkä voitakaan. Kilpailu käydään sun ja meidän välillä. Matin tiimi on ulkona. Sun syytä. Meillä oli hyvä suunnitelmakin. Osta paperia tai mä paukutan ton päätä maahan. Ne olivat onnellisia aikoja. Matti jopa kutsui mua etunimellä. Mutta lopulta ego ajoi meidät erillemme. Matti halusi myydä myös suklaata ja kukkia. Minä halusin pysyä paperissa. Tuli riita. Selvä. Tämän kartan mukaan kaupungissa on vain yksi talo, jossa ei ole vielä käyty. Aivan. Timo Puska ei ollut kotona, kun me käytiin oven takana. Haluaakohan se paperia? Se on taiteilija ja se elää kissanruoalla ja päättömillä ideoilla. Timo ostaa, vaikkei haluaisikaan. Se, joka myy Timolle, voittaa kilpailun. Miksi sanoin tuon ääneen? Menkää! Älkää soittako kelloa. Tässä olen. Viekää minut. Mulla ei ole mitään. Ei ideoita. Lapsi on kasvanut. Unelma on kadonnut. Me myydään paperia koulun hyväksi. Ja ajateltiin, että... Miten pystyisin ajattelemaan kouluasioita tällaisena hetkenä? Tarvitsen ideoita enkä lahjapaperia. Arvasin. Sä tarvitset tätä paperia. Minun paperiani. Seuraavaan työhösi. Vai mitä? Eikö? Joo. Uusi teokses, joka kertoo totuudesta ja kannattelee valoa pimeydessä. Kuulostaa tutulta. Miltä se näyttää? Virkistä muistiani. No sä voit sitten tehdä vaikka tätä. Juuri niin. Tuo on minun ideani. Ajattelin sitä ja unohdin. Ja nyt sinä muistutit minua siitä. Ostan tältä tytöltä lahjapaperia seuraavaa huipputyötäni varten. Etkö ostaisi meiltä? Ei haittaa. Puska ostaa takulla vain yhden vaivaisen rullan. Etsitään joku muu. Otan 300 rullaa. Mitä? Voila! Olkoon tämä. Paperiin kääritty auto. Tekijänä Timo Puska. Taiteilija. Harmi, että kotiavaimet jäivät auton sisälle. Kuolio. Se on kuola! Ja jääshow! Onnea kultaseni. Ei! Toivoin, ettei tähän tultaisi, mutta mielistelyä kannattaa kokeilla. Jessi, onneksi olkoon. Kiva asu. Hiljaa, juustopää. Yrität mielistellä, että saisit itsellesi nää liput. Vaihdetaan varasuunnitelmaan. Kuules, vaikka en olekaan psykiatri, niin haluat selvästi tuhota nuo liput, koska et halua kenenkään pitävän koskaan hauskaa. Se sinua pelottaa. Miksikö? Kuka tietää? Jäljet saattavat johtaa lapsuuteesi, jota muuten elät parhaillaan. Oletko sä koskaan ennen edes ollut rock-konsertissa? Mitä tarkoitat? Mä oon hip ja hop. No hyvä on. En oo. Mut nyt aion mennä. Siksi mulla on liput. Totta kai. Rock and roll. Meitsi menee. Mielistely ei näköjään auta, mutta varusuunnitelma toimii. Estettiin lippujen repiminen ja aiheutettiin Jessille mielihalu mennä konserttiin. Onko musa kovalla? Sitten se hankala vaihe. Houkutellaan Jessi ottamaan meidät mukaan. Älä tee sitä. No, kenen kanssa aiot mennä? Itseni. Ai, ihan yksinäsi vaan. Kivaa. Yksinäisellä tavalla. Muutkin ekakertalaiset ovat siellä yksin hämmentyneinä. Sähän voisit mennä sinne sellaisten kanssa, jotka tuntee bändin ja osaisi ehkä vähän neuvoa sua. Vuonna 2010 Kuolan perustivat veljekset Eki ja... No niin, hyvä, kiitos.
Voisit mennä sinne sellaisten kanssa, jotka ovat nähneet kuolan jotain 10 kertaa ja tietävät, mitä kannattaa tehdä. 11 kertaa, mutta ei yhtään jääshouta. Tässä on huikea tilaisuus olla mukana historiallisessa hetkessä. Hei, saatan tuntea kaverin, joka veisi meidät takahuoneeseen. Kuka? Se ei ole nyt tärkeää, mutta voit jättää väliinkin ja pelata taas yhden hauskan illan korttia rakkaan enosi kanssa. Aika ihanaa. Hyvä on. Saatte tulla mun kanssa sinne keikalle. Hienoa! Just näin. Me rakastetaan kuolaa! Eikö ole kivaa? Olis vaan pitänyt repiä ne liput.